Moi, mä oon Harri. Ja moi, mä oon Arja. Nyt tutustutaan System 4 Biobotanical-sarjaan. Biobotanical-sarjassa on 3 tuotetta. Näistä tuotteista ensimmäisenä on shampoo, mikä on tarkoitettu hyvin monentyyppisille hiuksille. Muistetaan, terveestä hiuspohjasta kasvaa terveet hyvännäköiset hiukset. Seuraavana tuotteena meillä on Vitakyr, eli tämmöinen hoito, jolla voidaan tehdä niin tehohoito kuin kuorinta hiuspohjaa. Kolmantena päivittäisenä tuotteena täältä löytyy seerumi. Muistetaan, seerumin voit laittaa hiuspohjaan, vaikka et pesisikään hiusta. Tämä on hiuspohjaneste, jonka laitetaan kevyesti sinne hiuspohjaan ja jätetään sinne. System 4-sarjassa ajatellaan, kun tehdään oikein kunnon esimerkiksi kuorinta tai tehohoito. Muistaa, että pestään shampoolla 2 kertaan. Viedään se sinne hiuspohjaan, ei hiuksiin, vaan hiuspohjaan, irrottamaan niitä kuona-aineita, irrottamaan kuollutta ihosolukkoa ynnä muuta, mitä hikeä sinne on kertynyt. Vitalcure viedään tämän jälkeen hiuspohjaan, ja nimenomaan taas, jos halutaan tehdä se kuorinta, niin siinä paikka on todellakin sinne hiuspohjaan. Ja pienillä pyörivillä liikkeillä saadaan tehostettua sitä kuorivaa vaikutusta. Tietysti, jos haluamme hoitaa erityisesti hiuksia, niin silloin kannattaa kohdistaa hoitoainepituuksiin ja latvoihin. Kolmantena tuotteena siellä on seerumi. Seerumia voidaan käyttää ihan päivittäis, aamuin, illoin, ilman että hiusta tarvii pestä. Eli se jätetään hiuspohjaan vaikuttamaan ja huutetaan pois vasta seuraavan pesun yhteydessä. Nyt Arja käytännössä tekee tämän hoidon minulle. Tehdään se hiuspohjan kuorintana. Näette step by step, miten näitä tuotteita käytetään. Eli ensimmäisenä kastellaan täällä hiukset oikein kunnolla, ihan kunnolla märäksi kaikkialta. Ei pidä unohtaa niskaa myöskään. Tämän jälkeen viedään hiuspohjaan shampoo. Ja kun me puhutaan tämmöisestä terapeuttisesta hiuspaasta, niin viedäänkin se shampoo ihan täysin tuonne hiuspohjaan. Tässä voidaan tietysti käyttää myöskin värikuppia apuna. Itse käytän usein omaa kämmentä, jolloin laitan tähän kämmeneen ja sillä alan viemään tänne aivan hiuspohjaan. Teen tämmöisiä summittaisia jakauksia tänne, jolla mä saan sen sinne oikein kunnolla sinne hiuspohjaan. Ja kun mä olen saanut sen kaikkialle sinne hiuspohjaan, yritän päästä tuonne hiusten väliin, eli niin, että tosiaankin työskennellään tuolla hiuspohjassa kaikissa kohdissa. Hiukset tässä vaiheessa kyllä puhdistuvat samalla, kun me pestään tätä hiuspohjaa, mutta hiuspohjan mitä siellä on kertymiä, siellä on kuollutta ihosolua, ja siellä on kuona-aineita, hikeä, hormoneja ja kaikki ne kertyy tuonne hiuspohjaan. Ja sen tähden keskitytään ihan tänne hiuspohjan pesuun. Kun me ollaan yhden kerran käyty tää lävitse, me huuhdellaan tuo shampoo pois ja mennään vielä toisen kerran sinne hiuspohjaan. Ja minkä takia? Sen tähden, että saadaan sieltä se irronnut solukko ynnä muut niin pois sieltä, ettei ne jää sitten irtonaisena sinne valmiiksi hiuspohjaan. Hiuksethan peseytyy ihan näin lypsämällä. Meillä tänä päivänä on kaikki tuotteet melkein vesiliukoisia, eli se ei tarvitse sitä erikoishankausta, vaan ihan tällainen lypsäminen riittää. Ja nyt sitten huuhdotaan kaikki tää pois ja tehdään sama toiseen kertaan. Tällainen 2 kertaan hiustenpesu on kyllä hyvä tehdä ainakin kerran kuukaudessa, kerran 2 kuukaudessa. Että mennään ihan ajatuksena sinne hiuspohjaan ja tosiaan irrotellaan sieltä ne kaikki kertymät, mitä sinne on tullut. Eli meidän kannattaa aina muistaa, että meillä on myöskin talia tuolla hiuspohjassa. Ja talihan on rasvaa, joka kertyy hyvin helposti sinne hiuspohjaan. Ja jos me emme tee tällaista kunnollista hiuspohjan pesua koskaan,
niin sinne tulee helpolla niitä tukoksia ja sen jälkeen sitten alkaa tuntua, että kutiaa, taikka tuntuu, että rasvottuu hiuspohja vieläkin enemmän. Eli tämmöinen parin kertaa pesu on ihan hyvä tehdä silloin tällöin sinne hiuspohjalle. Ja tosiaan yhtään en hankaa tätä pituutta, vaan ihan tällä lailla lypsämällä saan kyllä sieltä ne tuotteet, mitä siellä on. Eli nyt sitten hius ollaan pesty ja pariin kertaan tuolla hiuspohjassa ollaan käytetty shampooja. Nyt otetaan tämä ylimääräinen vesi tästä ihan rutistelemalla pois. Ja otetaan käyttöön Vitakyl, eli tuote, jolla tehdään kuorinta. Tänään me tehdään tähän hiuspohjaan kuorinta, eli kuoritaan niitä kuollutta ihosolukkoa, kuona-aineita, hikeä, talia ynnä muuta, mitä siellä on. Ja mikä on kuorinnan ja tehohoidon ero? Suurin erohan siinä on se, että kuorinta ei ota ollenkaan niin kauan aikaa. Eli kuorinta viedään sinne hiuspohjaan ihan samalla lailla kuin me voitaisiin viedä se pensselillä, kun me viedään tehohoitokin. Tai sitten juuri niin kuin äskenkin vietiin, niin ihan tällaisilla pienillä jakauksilla. Eli viedään sinne ihan hiuspohjaa ja tällä hetkellä me unohdetaan nuo hiukset vielä. Keskitytään tänne hiuspohjan kuorintaan. Tämä tuotehan on tuote, joka saattaa tuntua aika viileältä. Asiakas saattaa sanoa, että tuntuupa kylmältä ja mistä se johtuu? Se on siitä, että pintaverenkierto vilkastuu tämän tuotteen ansiosta. Eli kun siellä on niitä roosmariinia ja mentolia ja siellä on monia muitakin erilaisia luonnon tämmöisiä tuotteita, metsää, kortetta ja mitä kaikkea siellä onkaan, niin sitten kun sitä viedään, niin se alkaa tehoaan tuolla hiuspohjassa ja saattaa joistain tuntua erittäinkin kylmältä. Mutta se on sen takia vaan, että toi pintaverenkierto siellä sitten vilkastuu. Ja kun me ollaan saatu se tuote tuonne hiuspohjaan, me aletaan pienin pyörivin liikkein pyörittämään täällä hiuspohjassa sitä tuotetta, jolloin me irrotetaan sieltä se kaikki kertymä, mitä siellä on kerääntynyt. Jos me tehtäisiin tästä tehohoito, niin silloinhan me tehdään suuria pyöriviä hierontaliikkeitä. Ja tämä on se suurin ero nyt näiden kahden tavan tehdä hiuspohjan hoitoja niin erona. Eli pienin pyörivin liikkeen ja muistakaa mennä ihan tonne hiuksen alle. Eli että ollaan siellä hiuspohjassa niillä pyörivillä liikkeillä eikä niinkään tuossa hiuksen päällä. Ja näin me saadaan irrotettua sieltä niitä kertymiä. Kuorinnan kesto voi olla ihan 3 minuutista 5 minuuttiin. Se ei välttämättä tarvitse enempää aikaa. Ja sitä ei tarvitse viedä lämpöön, kuten taas monet tämmöiset tehohoitomaskit, niin nehän viedään lämpöön ja saadaan sillä lailla sitä irtoamaan sitä kertymää. Mutta kuorinnan tarkoitus on se, että me kerittäisiin tekemään tämmöinen kuorinta kaikille halukkaille hiuksen leikkauksen yhteydessä tai jos asiakas tulee vain pesettää hiukset, niin saataisiin sitä kertymää pois tuolta. Tällä tuotteella on niin paljon tehoa, että tuohon latvaan me ei erikseen tarvitse kyllä sit laittaa, että ainakaan tässä pituudessa, että se mikä tästä tulee nyt sinne latvaan, niin se riittää kyllä oikein hyvin hoitoaineeksi. Myös korjaamaan sitä latvaa ja pitämään sen hyvässä kunnossa. Kun me ollaan kauttaaltaan tämä pienin pyörivin liikkein käsitelty tämä hiuspohja, niin voidaan lähteä huuhtomaan tämä pois. Meidän kannattaa aina muistaa se, että ihan samalla lailla kuin ihon kanssakin, niin kuorinta on välillä todellakin paikallaan. Saadaksemme pois sitä kuollutta ihosolukkoa ynnä muuta, jotka tukkivat helposti. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin jo sanottiinkin, niin vain terveestä hiuspohjasta voi kasvaa terve hius. Eli sitä kannattaa pitää puhtaana.
Ja kun olemme tämän aiheen suorittaneet, niin kuivatellaan sitä sitten. Ensin puristellaan liikavesi pois ja sen jälkeen sitten vaan pyyhkeellä. Pyyhkeellä kuivataan se hius ja muotoillaan sen haluttuun muotoon. Eli nyt me käytetään seerumia. Eli seerumihan oli se hiusvesi, joka estää sitten niitä kertymiä kertymästä sinne hiuspohjaan, jota voidaan käyttää aamuisin, iltaisin, päivällä. Ja tosiaan ei tarvitse olla puhdas hius, vaan voidaan laittaa myös likaisen hiukseen ja hiuspohjaan. Ja annetaan sen olla siellä, sitä ei huuhdella lainkaan pois, vaan annetaan sen olla sitten siellä sinne seuraavaan pesuun asti. Tässä on tärkeää muistaa, että tätä voi myöskin laittaa uudelleen ja uudelleen ilman välipesuja. Eli korkki tässä on ihan tällainen avattava korkki, josta me saadaan suhteellisesti niin paljon tuotetta kuin me halutaan sinne kerralla viedä. Ja jakauksittain viedään sinne hiuspohjaan. Hierotaankin kevyesti. Voidaan hieroa kevyesti niin, että se menee varmasti sinne hiuspohjaan kunnolla. Ja tehdään toinen jakaus ja viedään toiseen kohtaan. Ja taas hierotaan se sinne kevyesti. Ja tällä lailla viedään se sitten kaikkialle hiuspohjaan. Tämä on siinä mielessä kiva tuote, kun tämä tosiaan estää sitten kertymien kiinnittymistä tuonne hiuspohjaan. Se pitää sen hiuspohjan virkeänä. Ja monethan miesasiakkaat varsinkin, niin kaipaakin sellaista hiusvettä, niin tämä on oikein hyvä hiusvesi niihin tilanteisiin. Kannattaa muistaa myöskin nämä hiusrajat täältä, että saa kunnolla sinne hiusrajoille sitä tuotetta. Eli nyt ollaan viety sinne hiuspohjaan seerumi, joka jätetään sinne, annetaan vaikuttaa siellä seuraavan pesukertaan tai kenties lisätään se tarvittaessa ennen seuraavaa pesua. Ja nyt me sitten halutaan kuulla Hartsan mielipide tästä, että miltä siellä hiuspohjassa tuntuu. Biobotanicals-tuotteella tehty hoitorutiini tuntuu erittäin miellyttävältä hiuspohjassa. Jo pelkästään shampoo-pesu toi mukavan raikkauden tunteen hiuspohjalle, jota lisäsi Vitalcurella tehty hiuspohjan kuorinta. Seerumi antaa hiuspohjan verenkierrolle varsinaisen boostin ja se on erittäin miellyttävä tunne. Tässä meidän Biobotanic-tuotteilla tehty kuorintahoito. Tutustuthan meidän muihinkin videoihin. Kiitos. Kiitos. Moi moi.